Oluset on alkanut näkemään Islannissa. Joo, huomenta. Se on perjantai aamu ja laitettiin sitä marsalkkakahvit. Marsalkkakahvit tippu. Ihan hyvä on se marsalkkakahvi, mitä eilen ostin. Lidlissä tuli tosiaan käytyä eilen, että tajan kävän nyt enemmän tuossa Lidlissä kuin tuossa paskamarketissa, että Lidlissä on halvempaa kyllä. Halvempaa on. Ja siinä vähän säästääkin, kun käy siellä ja tuota. Korkeinta maettavo korkeinta tuosta paskamarketista hakketta. Ruoha, mitä? Istu. Siinä. Noin, kaverillekin annettiin pikku luusiita tuomalle. Eikö tässä kahvit hörpätä tuossa ja pikkusen aamupalloa otti ja tuota lähtee sitten salille ja käy ensin varmaan käyn tuossa kylällä ja käy kahtamassa vuokroissa jonkun elokuvaa illas. Jonkun Blu-ray elokuvaa ja jos sitä nyt jotain löytyisi järkevät. Näin. Tosiaan eilen sitten katsoin sitä lapusta, sitä, mikä ne lähetti mulle sen talohallinnon kokkoksen lappu, tai mikä se olikaan, niin minä katsoin sitten siitä niitä nimiä, joita siinä on ollut, se kokkoksen, niin minä huomasin, että siinä on samasta talosta asukkaita, ja minä katsoin, että se puheenjohtaja yksi nainen tuosta talosta, ja minä menin vaan sen naisen, käymään sen naisen luona ja menin ovelle ja esitin asiallisesti sen kerran, että mikä tämä minun juttu on. Näytin videota ja niin edelleen ja että tämä tämmönen harrastus on mulla ja sitten se levitin just tästä isännöitsijästä, että miten sillä on. Ja sitten se levitti tämän isännöitsijän kaikki nämä sohvajutut, mitenkä se on toiminut minua kohtaan alusta pitää, niin se on se puheenjohtajakin hämillä. Ei se ole tavallaan tiennyt edes mistä on kyse, vaan se on vaan tämä isännöitsijän idea ollut koko juttu. Se on tämä isännöitsijän idea ollut koko juttu, niin kuin minä arvelin. Niin. Elikkä muut siinä pöydässä ei ole tavallaan tiennyt edes, mutta se on tämä äijä vaan siellä ollut pääpääsmärinä. Vaikka se on sihteeri mukaan siinä ollut. Ja sitten niinhän se sanoo, se isännöitsijä mulle sitten sanoi, että ei hän tiedä, että taloyhtiö on näin päättänyt. Paskan marjat, kun se on itse ollut sen takana. Ja se sanoo sitten se nainen sanoo sitten mulle, että hän soittaa sille. Hän soittaa sille kyllä, että eihän tässä ole mitään järkeä, että eihän tässä ole mitään tapahtunut edes ihmeellistä, että näin poispäin. Ja kun minä sanoin sille naiselle, että minähän kuvoin ommo eläimen, että vittua, kun se kellekään kuuluu. Millekään taloyhtiölle, saatana, että siinä mitään kameraita ei se ole, kun se on vaan, että se on vaan huijaksena sen takia, että se vähän raahottaa sitä nyt sitä pihalla pyörimistä ja näin, niin minä sitten näin tuossa aamulla, se on soittanut sen nainen sille isännöitsijälle, niin se sanoo sen nainen, että kyllä sillä on, se sanoo sen nainen, että ei, sillä ei anna luonne peri sillä ukolla, sillä on oikeasti jotain henkilökohtaista. Se on henkilökohtaisella tasolla nyt mennään. Sillä ei luona anna sillä äijällä perin. Elikkä se ukko ei kestä sitä, että minä olen sille sanonut esimerkiksi suoraan, että haastaispa sinä ukko vittu. Se ei kestä se äijä sitä. Koska nyt on niinku semmonen homma, että se ukko kuvittelee, että kun hän on tämmössä asemassa, että hän on isännöitsijä, että hänelle ei pysty sanomaan mitään, että hänen eessä pitäisi nöyristellä ja tehdä niin kuin hän sanoo. Ja koettaa tämmösiä kaiken maailman piättämiä juttuja, niin
pikkuinen torppa, sinne elämän toveri tahtonut ei. Yksin Nestori jäi kuten norppa, myös sen kumppanin kohtalon vei. Suuri Saimaa, mut sata on hylkeitä vaan, kohta jäljellä ei ehkä ainuttakaan. Etin nyt silloinkin, mietin kenelle laulit en, missä on mille me. Näin poikamme maailmaa katsastaan. Joo, siinä oli hyvää livemusiikkia. Kaikki menee kenestä uusimmista imuttanut ja kahtanut, eiku. Mikäs se tämä on? Siellä on joku rippurni pistetiellä. Joo, minä olen täällä rannassa, teillä on tämä, mitäs yhtiötä tämä edus, vai edustaa? Radiosports. Radiosports. Joo. Ja teillä on jotain tämmösiä laatoja. Meillä on suppilautoja, eli melottavia surfilautoja niin täällä tänään testissä ja huomenna mennään Helsinkiin. Ja, niin noilla vaan melottaa. Niillä vaan melotaan joo. Johonkin niihin saa purien kiinni ja ne on niinku tämän kesän hittilaji. Jaa. Paljonko tuommoinen laata maksaa? Se tuommoisen laudan lähtöhinta on 800 sinne aina 1500 €. Se vaihtelee, että mitä ominaisuuksia siihen haluaa. Että niissäkin on eri hienouksia sitten varmaan. Niissä on eri hienouksia, että on pitempää lautaa ja leveämpää lautaa ja kaikkea tämmöistä pientä. Kyllä. Haluatko käydä kokeilemassa? Minä mietin just, että uskallanko minä tuon kameran kanssa lähteä. Vihti, jos se vastaa vettä. Etkä pulaa. Laitetaan semmonen lauta, että varmasti pulaa. Luuletko, että ei pulaa? Kyllä luulen. Laitetaan sen verran iso lauta, että Mä laitan ton pyörän lukkoon. No niin, tehdään näin. Joo, testattaa nyt tämmöstä laattoa. Tässä, jos minä nyt tipahan vettä, niin tässä ei ole kamerassa suojia sitten. Muista, että in your own responsibility. Minun tuurilla. Elikkä niin täällä on menosuunta. Astut niinku jalat tuohon tavallaan molemmin puolin. Suurin piirtein hartioitteille menee. Elikkä jalat menosuunta, elikkä tuohon toinen ja sinne. Niin, pitää. Tähän toinen ja. Niin. Niin toinen tuohon johonkin, suurin piirtein siihen. No eihän tällä kuvaa. Ei. Ei. Ei lähetä liian kaavas, sattuu hae tulemaan. Kyllä, tuo ihan mukavahan tuolla on mellot tuolla. Joo. Kyllä, katsot sillä päivän, kun melous tuolla on. Niin. Kyllä. Elikkä nämä laavat, niin nämä on ilmalla täytetty. Mutta se on kyllä semmoista kumia, että tämä ei hajio. Ei varmasti. Tämmösiä kumivenneitäkin on. Mitä kumiahan se lie on, mutta en olisi uskonut äkkiseltä, että tämä on ilmalla täytetty. Nyt mennään salille ja tuosta noin. Tästä ollaan taipaleella tuossa ja pidetään tästä vielä iltalenki loppu ja sitten lähtee kotiin ja ruveta videotekkoon ja näin. Leppäilyä loppuilta ja siinäpä se sitten on. Ei vittu tänään löytynyt mitään elokuvia sitä vuokraa, mutta tosiaan niin pitää konnelta vaikka joku elokuva sinä katella ja tai porno, lesbopornoakin vois katto. Pitää ehkä se kumivene minun osto, sen minä ajattelin ostaa ja kumivennellä sitten vähän sovella tulee tähän videoon. Ensi kesänä voisi suunnitella, että ostaa semmosen laavan, mitä minä koetin, semmosen
Ne on ihan mukavia. Mukavalta vaikutti se laatahomma. Että ensi kesässä voi semmoistakin suunnitella. Ja. Elokuussahan minä ostan elokuun alkupuolella auton sitten. Tulee vähän massia, kun on käynyt vähän perintäkeikkoja, niin pitää ostaa auto. Ostan Mersun tai sitten Volkari, Volkswageni. Tai Seati. No, Seati ja Volkari nyt on käytännössä sama auto, että Volkswagenhän omistaa Seati. Mutta todennäköisesti Mersun minä ostan. Mersu on hyvä auto. Girl, hey girl, I fuck you, hey girl, I fuck you. Hey girl, wanna touch my dick? Hey girl, wanna touch my dick? In your mouth, in your pussy.